8. Ja me kuvataan tää video, koska me ollaan matkalla Suomen ratsujen kuninkaallisiin. Ja multa on aika paljon toivottu jotain My Day-tyyppistä kontsaa. Niin nyt testissä tällä kertaa tämmönen YouTube-video. Saa nähdä, että onko tää ensimmäinen ja viimeinen video ikinä vai luonnistuuko tää meiltä, mutta se jää varmaan nähtäväksi. Me ollaan oltu täällä reissussa samojen hevosten kanssa jo pari vuotta aikaisemminkin. Mä kilpailen itse hillalla ja sitten mun oppilas Henna tuossa vieressä kilpailee hallalla. Ja sitten meillä on nyt ekaa kertaa mukana groomina Sara, joka tuli auttamaan meitä meidän groomikriisissä. Siinä oli vähän muuttujia, mutta nyt ollaan onnellisesti matkalla. Mä kilpailen koulua pelkästään. Huomenna torstaina mä meen Helppo B KA-spesiaalin ja sitten perjantaina mä meen Helppo B B3. Ja Henna menee huomenna eli torstaina Helppo C EP-spesiaalin ja sitten perjantaina sen Helppo B3, minkä mäkin meen. Ja sitten Henna lisäksi hyppää perjantaina yhden luokan, joka on 70. Tänään me ollaan ennen tänne lähtöä. Nyt me ollaan suurin piirtein ehkä tunti tässä ajeltu. Kello on jotain 9 maissa. Ja me ollaan ehditty tänään, itse asiassa me ollaan ehditty paljonkin tänään. Me ollaan herätty Hennan kanssa 6 aamulla ja haettu meidän Lolatamma oriasemalta kotiin. Ja sitten me ratsastettiin vielä noin hevoset ennen tänne lähtöä. Valmisteltiin, ne meni oikein kivasti kumpikin. Ja sitten me tietysti pakattiin kaikki. Henna pesi mun hevosen. Ja mä pidin vielä tunnit tossa illalla. Ja sitten me päästiin vihdoin tänne matkaan. Ja nyt me mennään heti ekana sinne hevosopistolle. Ja viedään hevoset niitten majoitukseen. Ne menee nyt eka kertaa ikinä sinne sisätalliin. Ne on ollut Japoissa aikaisemmin ja viihtynyt hyvin niissä, joten toivottavasti ne viihtyy myös siellä sisällä yhtä hyvin. Viedään ne sinne ja pistetään iltapuulle ja sitten meidän oma majoitus on Airbnb. Ja ollaan joka vuosi majoituttu tällä tyylillä joka kerta eri paikassa, eikä nytkään tiedä oikein, että mihin ollaan menossa, mutta eiköhän me taas sinne perille löydetä. Toivottavasti me saadaan tehtyä hyviä suorituksia ja meillä on hauska reissu ja kaikki menee sujuvasti. Täysillä sisään, paareilla pois, let's go! Koska Ypäjän kylillä ei ole turhaan liikaa kauppoja tähän aikaan auki, niin heti ensimmäinen pysähdys Orituvalla ja käydään hakemaan vähän evästä. Nyt on meille kassillinen evästä ja matkalle vähän heseä, koska ruokapolitiikka on tänään ollut heikko. Täällä on meidän matkamaakarit. Heillä kaikki eri jees. Matka jatkuu. Pieni välipysähdys. Vilkaistaan, että heillä on kaikki hyvin. Näyttäisi olevan. Heinä on maistunut, verkko on tyhjä. No niin, ei olla ihan vielä perillä. Kello on 11:30 ja olemme saapuneet Ypäjälle. Kävitkö edes täällä, jos et kuvannut noita hevosia? Tuskin. Olemme saapuneet määränpäähän. Hevoset on nyt ulkona ja ne pääsee pikkasen kävelemään. Tytöt menee hakee heti niille heinää ja mä lisään hillalla vähän turvetta, koska sen karsina on ihan tyhjä. Hilla kävi vähän pesulla ja se sai pyjaman.
ja ison verkon heinää. Ja ne jää tänne Hallan kanssa aivan tyytyväisenä evästämään. He saavat myös raksuja, jotka ovat kovaa huutoa. Öitä! Traikun siivous. 3 naisen voimin. 1 pitää lapioa, 1 harjaa ja 1 valoa. Hevoset on nyt yöpuulla. Traikku on irrotettu ja nyt me lähdetään etsimään meidän oma kämppä. Kohde löydetty. Asetumme taoksi. Kello on nyt 1:30 yöllä ja me ollaan vihdoin käymässä nukkumaan. Ja huomenna herätään niin, että ollaan sitten antamassa aamuheiniä sitten seuraavaksi. Tytöt nukkuu tuolla vieressä. Meillä on tällainen siskompeti-tyyppinen systeemi. Ihana päivä. Me kämpillä noustiin ja vedettiin vaatteet päälle ja tultiin suoraan tänne talleelle. Ja nyt hepat saa aamuheinät. Muut on varmaan saanut jo aikaisemmin, kun me tultiin niin myöhään. Niin me ei tultu ihan niin aikaisemmin, niin ne on varmaan tuolla kolkannut jo seinistä läpi. Ja sitten ne pääsee vähän kävelemään ja syö itsekin aamupalaa ja sitten aletaan valmistautua päivän koitoksiin. Hello! No hei! Hyvää huomenta! Niin. Nää kävelee vielä hetken aikaa ja mä käyn vähän siivoo karsinoita. Henna aloittaa hoitotoimenpiteet. Hennalla on siellä letitys hyvällä mallilla. Hilla vaan chillailee. Ja syö heinää. Valmis tuote. Erittäin hyvä. Nyt alkaa vihdoin tapahtumaan. Henna on pukeutunut ja Halla on varustettu. Ja Henna pääsee kohta aloittamaan kisaurakoinnin. Henna lähti käveleen kilpailualueelle ja me tuotiin Hilla hämäykseksi vähän syömään, niin se Halla ei poistu siitä viereisestä karsinasta ja Hilla jää yksin. Me annetaan sen vähän syödä ja sitten me viedään se takas karsinaan ja mennään sitten autolla perässä. Hilla sai heinää ja se on ainakin toistaiseksi aivan rauhallisesti jää, vaikka Halla lähtikin. Meillä oli loistavat ajoitukset, koska saavumme kilpailualueelle täsmälleen saman aikaan kuin Hallakin. Sitten Henna pääsee verryttelemään. Henna otti äsken tuolla toisella kentällä askellajit läpi ja nyt tuli tänne kilpailuareenan lähelle verryttelemään. 10 minuuttia siihen, että Henna lähti. Luokkahan on helppo C, se on EEC Special vuodelta 2022. Ja nyt kello 11.35 on lähtövuorossa Henna Rantanen ja Harja Halla edustavat Jämsän seudun urheiluratsastajia. Vuonna 2022
1, mikä on lisäloppun ja yllätys, eräs KK-illa. Henna sai suoritettua ja lähti kävelemään talleja kohti. Hennan suoritus meni oikein hyvin ja Henna sai 64% ja rapiat ja sillä pääsi nyt toiselle sijalle ja nyt jäädään jännittämään, että mihin sitten lopulta päädytään. Vielä on aika paljon lähtijöitä, mutta suoritus oli oikein hyvä. Me palattiin tänne talleille ja Hennakin varmaan tuolta kohta lompsii perässä. Hilla on täällä aivan tyytyväisenä elämään ja sit kun Henna tulee, niin me puretaan halla ja sit meillä on vähän taukoa ja sit mä pääsen vihdoin itekin suorittamaan. Vai mitä, Hilla? Onnellinen jälleen näkeminen. Tuliko ystävä? Yes! Kamat veks ja Hallakin saa heiniä. Sen hommat on tältä päivältä pulkassa. He jää tänne ja me lähdetään käymään kämpillä vähän syömässä ja pienellä tauolla ja sitten hommat jatkuu. Täällä taas. Naamioituminen kouluratsastajaksi suoritettu ja sitten lähdetään takas hevosopistolle. Hilla ottaa chillisti. Eeressä on. Sara täällä puunaa. Kaikki läikät pois. Hilla on lätitetty ja vähän unessa. Ja nyt mä alan varustamaan sitä. Kati pistää nyt omat kamat päälle ja Hilla siellä odottelee innokkaana showtimea. Halla sai vähän heinää. Niin malttaa ootella, kun Hilla käy suorittamassa. Hillalle menee siellä suitsit päähän ja Kati lähtee ihan just käveleen kohti kisapaikkaa. Ja me lähdetään kohta Saran kanssa ajelemaan sinne päin. Johansson, Ruokonen-Jalo. Ja kiitokset Elsa Marelasti ja Kulta-ahon Aamu. Hilla menee nyt tonne talleille ja me puretaan se ja sitten ne jää Hallan kanssa sinne. Hän huutaa tunnelissa. Sitten ne jää Hallan kanssa sinne talliin ja me tullaan takaisin tonne kisapaikalle ja Henna pääsee palkintojen jakoon ja sitten jäädään odottaa, että mihin mun tulos riittää. Ihan kärjessä ei olla, mutta tuolla lähtijämäärällä voidaan olla vielä sijoituksessakin ihan kiinni, niin jäädään seuraamaan, että mitä muut tekee. Meidän tulos oli 64,4%. Toiselta tuomarilta saatiin 63 ja sitten toiselta 65 ja rapiat. Ja se on ihan ok tulos. Tuntuu silleen niinku
siltä mitä se rata olikin. Verryttelyssä vielä odotin aika huippurataa, tai en ehkä odottanut, toivoin, koska hevonen oli niin hyvä, mutta tyypillinen kävijä jätettiin vähän sinne verryttelyn puolellekin sitä tekemistä. Ei päätynyt aitoihin ihan kaikki se hyvä, mutta tällä hetkellä se riittää 5. sijaan ja nyt me jäädään sitten odottamaan, että mitä muut tekee ja mille sijalle sitten lopulta jäädään. Hyvä. Hevoset jätettiin pikapikaa talliin ja tullaan kohta hoitaa sitten paremmin ja laittaa varusteet. Nyt me lähdetään sinne palkintojen jakoon, koska Henna sitä siellä mitä suurimmalla todennäköisyydellä on, ellei kaikki jäljellä olevat satu menemään ohi, mutta todennäköisesti näin pääsee käymään, niin mennään sinne jo valmiiksi, kun se on vartin päästä jo. Ja sitten jäädään odottaa, että mikä on allekirjoittaneen oma tulos. Päästiin takas tänne kisapaikalle ja Hennan sijoitus varmistui. Onneksi olkoon, Henna. Kiitos. Oltiin siitä kyllä aika varma jo muutenkin, mutta nyt virallisesti ei ole riittävän montaa ohimenijää enää, niin mennään seuraavaksi palkintojen jakoon. Ja 6. Henna Rantanen, Harjan Halla, prosentin 64,524. Henna. Hienoa. Tultiin pistää rahat veksi. Shoppailu on nyt suoritettu onnistuneesti ja nyt odotetaan toisesta palkintojen jakoa, koska Metsikin pääsi sinne. Palkintojen jako kertaa 2 ohi. Aivan upeat vihreät ruusukkeet saatiin. Ja Henna oli 6. ja itse olin 8. Ja nyt me mennään hoitaa vielä hevoset paremmin ja varusteet paremmin pois ja sitten käydään vaihtaa kisakamat pois ja sitten me mennään etsimään jotain ravintoa. Ja sitten käännyin ja kävelen hakemaan pöytäkirjan, koska ihan tässä juhlahumussa unohdin sen täysin, että vois varmaan ehkä kiinnostaa mitä sinne kommentoitiin. Mutta ei mennyt onneksi kauheasti pieleen, oltiin vielä täällä kisa-alueella, niin vähän matkaa takaspäin. Nyt ollaan takas talleilla. Hevoset saa heinää ja me putsaillaan varusteet huomiseksi. Kamat putsattu. Hepat sai heinää, tarvittiin vettä. Hilla sai pyjaman päälle, jos ei se sotkis. Mä jätän sille noin sykeröt ja toivon, että ne säilyisi huomiseen. Mutta nyt me lähdetään käymään siellä kämpillä ja sitten lähdetään syömään itse jotain. Me odotetaan auringossa ruoan saapumista ja täällä on siis suorastaan kesä. Onnellisena. Tämä käy. Kaupassa käyty. Jälleen täällä. Seuraa välikuolema. Me ollaan suoritettu perusteellinen välikuolema ja nyt pitäisi lähteä laittaa hevoset yöpuulle. Palelee. Henna jäi siivoo karsinat ja me tultiin Saran kanssa kävelyttämään heppoja. Karsinat putsattu, hevoset kävelytetty
nyt ne saa reilusti heinää yöksi. Pyjamat päällä ja raksut nenäessä. Kaikki jees. Jos seuraa mua Instagramissa, niin tietää, että meillä on tapana aina juoda ruusukeskumpat, joten haettiin tietysti pieni pullo. Ja Saralle tietysti oma juoma. Kippis. Ja siis, voisiko olla niinku mitään hirveämpää kuin meidän sänkyjen päällä? Tommonen. Kaikki muu menee, mut noi ei mene. Joten joku muu ottaa sen pois sieltä kuin minä. Mä en pysty, tiettikö varmaan elämään tän jälkeen. Älä sitten vaan tiputa sitä mun sänkyä. Ois parempi sitten tarkistaa. Apua! Olis parempi sitten tarkistaa kanssa, että se on siellä. Henna ei tule enää ikinä toipumaan tästä. Nyt me ollaan käyty suihkussa ja syöty iltapala ja huomenna jatketaan taas uusien koitosten parissa. Noustiin suoraan ylös ja käydään Hennan kanssa heittämässä talleilla heinää. Ja sitten tullaan takas nukkuun. Väsyttääkö meitä? Hello! Väsyttääkö teitä yhtä paljon kuin meitä? No nytkö vasta huomasit? Se jää eväälle. Ja takas sänkyyn. Upea. Hommat jatkuu. Sitten alkaa tämän päivän hommat ja siivottiin meidän majoitus, kun me luovutetaan se nyt tässä kohtaa. Ja sitten vähän batteria ja menoks. Sitten tultiin tallilla ja hämät pääsee kävelemään. Henna ja Sara menee kävelyttää ja mä menen siivoa karsinoita. Henna rupesi vakittamaan. Miten Henna sujuu? Hiki on. Hillan sykäryt on kestänyt yö yli, joten se saa vielä hetken odotella. Me haettiin jo kamat kuitenkin valmiiksi. Hillasta on parhaan mukaan harjattu läntit Vex. Melkein valkoinen. Ja Hennakin on kohta valmis. Eikä se vielä edes itke. Miten niin muka? Ei tuu kuuma. Vähän oikein. Sitten varustetaan hevoset ja itsemme. Blingiä. Hillalla on kaulassa vähän ruskea löntti, mutta minkäs teet? Kiva omistaa Kimo. Me kävellään nyt Hillankaa tonne kohti kisapaikkaa. Henna menee tuolla joku sen 10 metriä eellä, kun me erotettiin tuolla karsinoilla nää jo. Kuusi on toiminut hyvin tähänkin mennessä, niin niille ei ole tullut kauhean kova ikävä toisiaan. Niin kävellään eri matkaa tonne, niin ei tuu sitten kauhea kaverin kaipuu tuolla. Mutta Henna starttaa nyt esteet ja sitten mä menen sinne kouluradalle esiintymään. Ja me startataan aika lailla yhtä aikaa. Niin, en näe Hennan suoritusta valitettavasti, mutta
Hillalla on taas asia. Toivotaan, että kumpikin selviydytään kunnialla. Meidän rataa Hillankaa ohi. Ja Hennankin on, koska tuli puhelimeen ilmoitus, että oli tullut 0 rata. Täytyy vielä haastatella Henna, että miten se noin niin kuin oikeesti oli mennyt. Mutta ainakin puhtaasti. Ja asia on. Ja Hillankaa tehtiin mitä pitikin. Asiat tapahtui suurin piirtein siellä, missä pitikin. Paras terävyys oli kyllä meistä pois, että veikkaan, että sieltä tulee aika sellaisia tasaisia tavallisia pisteitä. Ei mitään tajunnan räjäyttävää. Pitää pysyä homman reiluina. Nyt pisti kruumin selkää ja kävelen itse. Mutta minä olen hommani suorittanut, niin eipä siinä. Me saatiin Hillankaa 64 ja rapiat taas melko sama tulos kuin eilen. Kiva, koska musta tuntuu, että se ei ollut ihan niin silleen terässä kuin mitä se eilen oli. Ja nyt mentiin 3. ja siellä on vielä jokunen tyyppi jäljellä, niin nyt taas jännitetään, että mikä on mun lopullinen sijoitus. Hallalta otettu hokit pois. Hilla sain syödä hetken ja nyt mä varustan sen, kun me lähdetään palkintojen jakoon. Minkä sait? Viidessia. Hyvä Kati! Nyt me päästiin palkintojen jaosta ja kävellään tonne talleille takas, koska mitä olisi Suomen ratsujen kuninkaallista ilman, että vettä laskee tulemaan, niin alkoi myös sataa ennen noita palkkareita. Ja sataa täällä vähän edelleen. Mutta Hillan urakka on nyt ohi ja mä hoidan sen hyvin pois. Se on Hillan kommentti aiheeseen. Ja sit se saa vaan olla ja chillaa ja syödä. Ja mä vaihan jotkut kuivat ja mukavat vaatteet itselleni. Tai oikeastaan jotain sadevaatteiden alle laitettavaa laitan. Ja sitten Henna alkaa siellä sykeröidä hallaa. Ja sitten on vielä Hennan koulusuoritus. Henna meni tosiaan ton saman P3 kuin mä, mutta ne on 2 eri luokkaa, kun oli sen verran lähtiöitä. Tosi hyvä fiilis. Vaikka mulle ei eilen, toki eilinenkin oli onnistuminen, kun sijoituttiin ja kaikkea, mutta vaikka mulla ei ollut siitä niin silleen super fiilis, koska tuntuu, että sinne jäi aika paljon korjattavaa, niin sit ehkä tänään on vähän niin päin, että vaikka tehtiin tavallaan aika samanlainen suoritus kuin eilen ja tuloskin oli lähes sama, niin tänään sitten taas joutui niinku ratsastaa paljon vaikeammasta tilanteesta, että oli aika löysä ja vähän niinku väsyneen tuntunen ja sit sai niinku silti tehtyä noin hyvin, niin siitä tuli kyllä niinku suuri onnistumisen tunne ehkä eilen, vaikka me tehtiin oikeasti hienosti, niin ehkä kun se oli eilen niin hyvä, että mä tiedän, että siitä jäi niin paljon niin kuin näyttämättä, niin siitä tuli vähän sellainen turhautuminen, mutta nyt tälleen yön nukkuneena niin on kyllä tosi hyvä fiilis ja mulla on maailman paras hevonen kyllä ei voi muuta sanoa. Nyt vaan harjoitellaan taas lisää ja ensi vuonna sitten uudestaan taas. Ettei olisi ihan liian romantisoitua, niin mulla on kyllä ihan hirveä pissahätä ja aivan kauhean nälkä. Kello tulee kohta 2. Ja mä oon syönyt yhden sellaisen riisifrutin, erittäin huonoa organisointia. En suosittele kenellekään, mutta odotan, että saan kuivat vaatteet päälle ja pääsen vessaan ja syömään. Nyt
ollaan takas tallilla. Hillalta on purettu sykeröt ja mä vielä harjaan sen. Sitten se saa heinää, niin se saa vaan olla. Sara putsaa mun varusteita jo valmiiksi, niin ne ei ole sitten kotona vastassa. Henna pistää nutturaa tulemaan. Halla. Niin, käännyykö se katsomaan? Ei saa kuvata. Nyt mä pakkailen kaikki Hillan kamat pois. Niin sitten meidän illan lähtö on vähän helpompi. Hilla on nyt hoidettu ja se saa heinää. Ja sitten on mun vuoro. Henna on täällä eväällä. Itsekin yritän etsiä jotain ravintoa, mutta olen tähän mennessä löytänyt karkkeja ja Red Bullia, että nyt ei ala hyvin. En löytänyt omia ruokiani tuolta sekasorron joukosta, niin Henna lainasi mua tällaisen. Oikein kisaluksusta. Ravintopuoli on vähän heikkoa, mutta onneksi on Red Bullia. Nyt kaikki, ketkä mun oppilaat katsoo tätä, niin kelle mä ravinnosta aina länkytän, niin tiedetään. Halla näyttää tosi innokkaalta, mut se on kohta varustettu. Henna on kohta varustettu. Ja sit mennään taas. Hilla jäi karsinaan ja Henna lähti kilpailupaikkaa kohti ja me ajetaan Saran kanssa perässä. No hei itsellesikin. Tultiin takas talleelle. Henna kävelee perässä. Sitten me hoidetaan Halla pois ja pakataan viimeiset kikkamat ja sitten jäädään oottelemaan vaan enää, että Henna saa pöytäkirjan. Henna sai 58,8 jotain prosenttia. Oli kiva rata, mutta laukka oli vähän nihkusta tänään. Sieltä tuli jotain 5 alkavia pisteitä. Sieltä saapuu Henna ja Halla. Sitten alkaa viimeinen pinnistys. Eli pakkaaminen ja kotimatka. Me ollaan viety kamoja autoon. Siisti edusta. Nää 2 saa vielä vähän heinää ja me mennään syömään ja otetaan, että me saadaan Hennan pöytäkirja. Sitten on kotimatkan aika. Koska ei yhtään reissua ilman jotain sketsiä, niin Traikun satulakaapista jäi kahva käteen. Ja nyt me ei saada sitä auki. Taipumaan tää. Mut mitä hittoa, kun tonne vai tonne kun pitäis kääntyä? Joo. Hyvä. No, saatiin auki. Ei onneksi tarvinnut ootella pöytäkirjoja. Käytiin kysyyn, ne sai heti. Niin. Sitten me käytiin myös vähän suorittaa ostoksia vielä. Hennalla on meidän kaikki ostokset. Ja nyt me sitten lähdetään pakkaa hevoset ja lähdetään kotimatkalle. Siirretään siis syömistä jälleen. Henna harjoittelee pikkujen ajamista varten nyt tässä yhden peruutuksen. Henna sai Traikun perään ja sitten tytöt meni hakemaan hevoset. He ottaa hetken siellä
heinien kanssa ja me käydään siivoon nopeasti karsinat vielä kerran. Puhdasta tulee. On oikeastaan parempi kuin tullessa. Karsinat siivottu. Sitten me lähdetään kotimatkalle. Hei hei, tyttääjä. Sitten vihdoin tämän päivän yhdistetty lounasipäivällinen. Kello on nyt 7:30 illalla. Ups. No niin, kotona ollaan. Kello on 9:45. Ja oli kiva reissu. Oli kaikkea tapahtumaa tuossa kotimatkalla. Pongattiin hirveästi eläimiä. Me nähtiin hirvi, sitten me nähtiin peura, sitten me nähtiin ahma. Ja jos kuolleet lasketaan, niin sitten me nähtiin mäyrä. Ja sitten me nähtiin orava. Ja Henna sanoi näkeneensä jonkun ruskean pötkön, niin se oli sit ilmeisesti näätä. Ja sitten me nähtiin tulipalo. Ja sitten me nähtiin oletettu hirvikolari. Ja se äsken lueteltu hirvi ei liittynyt siihen mitenkään. Ja me lopetetaan tää video tähän. Me lähdetään purkaa hevoset. Ja kamat me puretaan vasta huomenna aamulla. Nyt hoidetaan vaan tärkein eli hepat pois. Ja sitten mennään nukkumaan pitkän päivän päätteeksi. Toivottavasti saan kursittua tästä jonkun järkevän videon aikaa. Ja toivottavasti joku sielu siellä näkee sen. Ja jos tykkäsit, niin kommentoi. Niin tää joskus toinenkin. Bye!